Se on nyt tämä fireplace tässä, tämä koko tiiliseinä, mikä on tässä. Aika, mitä tämä olisi, 14 jalkaa, 15 jalkaa pitkä, niin, ja kattoon asti menee. Niin se on nyt, mä pistin siihen maanantaina primerin, eilen maalasin ensimmäisen kootin maalia, ja tänään nyt se on toinen kootti maalia, niin se on nyt valmis. Ja noi on muuten, mitä tuo näkyy, niin ne on vaan varjoja, toi tumma tulee näistä TV-telineistä, tulee näitä, kun heijastaa tälleen varjo, niin kuin mun kädestäkin tulee toi, että se ei ole tuossa maalis. Siellä on hyvä primeri alla, ja siinä on TV tulee seinään. Tämä seinä on tässä maalattu. Se menee tonne. Siellä on muuten lamppu. Se on samaa väriä kaikkia. Sitten sitä tiltä on tuolla alhaalla vielä ton tommosen. Tohon mä laitoin tommosen viritin tommosen laudan tai levyn. Se on liimattu siihen kiinni ja se on nyt teipattu, että se kuivaa. Ja sen takia, kun siinä oli semmoinen taili, mikä tuossa on päällä, mikä on noikin on maalattu. Nämä oli kaikki muuten oli tummaa, semmoista oikein tummaa tämä tiili. Ja nyt se on tämmöistä, se on oikeasti vähän niin kuin harmaa, mutta siinä on pikkusen semmoista vihreätä niin kuin tintattu se. Ja sitten noi edessä ne tailit, kun tuli tuohon eteen, niin ne oli lohjennut, että se oli kamalan näköinen, niin se kysyi, että jos mä voin siihen jonkun laittaa tuommoisen laudan ja sitten maalata sen. Se ei ole nyt vielä maalattu, kun se, mä just sen liimasin siihen. Sitten täytyy vielä maalata noin kaikki tailit. Siinä on muuten kääsy fireplace. Siellä näkyy, siellä on pilot light päällä. Sitten tulee hirveästi lämpö, onneksi ei ole nyt päällä. Joo, tuommoinen kääsy, se puhaltaa täältä. Täällä on sähkölämmitys, täällä talossa sähköpatterit, mutta niillä on tuommoinen kaasu, sitten tuommoinen takka tosta. Ei se takkaa, mutta niinku, no tavallaan takkaa, mutta toimii kaasulla. Joo, tää onnistui hyvin tää mun lista tähän, että se muuten on ottanut jo kiinni. Se oli semmoista hyvää liimaa, että se otti heti kiinni. Tämmöstä, mikäs se oli, kun mä siinä käytin. No more nails. Se ottaa muuten heti kiinni. Melkein heti kiinni, kun pistää, että tuolla liimasin sen, tuon tommosen, tuon semmoista MDF, siinä on primeri valmiiksi päällä, jotain listaa. Ja se oli just oikein kokoinen, sille ei tarvinnut mitään tehdä. Joo, sitten täällä on, tämä seinä tuli vielä samaa, niin kuin toi toinenkin samaa kuin tämä fireplace. Ja sitten tuossa, missä on tuommoinen kullanvärinen seinä, niin se jatkuu sitten tuonne. Kaikki tämä loppuhuone täällä ja käytävät, ne tulee maalattavassa. Nyt maalaan näitä listoja. Ei niitä kaikkia tarvi maalata, mutta jotakin tuosta vetää vaan päältä. Että ne tulee siistimmäksi noita baseportteja tuolta. Siinä on muuten sähköpatterit. Joo, siellä on sateinen päivä. Eilen satoi koko päivä ja taas siellä sataa. Mä en viitti nyt aukasta ikkunaa, ettei tuu kylmää. Tai ei siellä niin hirveän kylmä on, mutta siinä on muuten iso, mä luulen, että toi on airconditionin joku unitti tossa. Jonkunnäköinen tossa seinässä. Luulen, että se on semmonen. Kun tää on iso talo, niin tarvii olla iso tommonen. Joo, nää on nyt kaikki maalattu täällä ja tonnekin laitoin tommoset listat sitten vielä. Ja kyllähän tästä ihan hyvä tulee. Ei tässä mitään. Siellä on tommosia hyllyjä. Tommosia. Ne on vähän vielä. No kyllä ne on kuiva. Mä just ne maalasin. Ei se kauaa ota. Joo. En tiedä ihmeellisiä. Kolme tiiltä aina laitettu tolleen. Joo. Mä jatkan nyt. Tää oikeesti mun täytyy odottaa. Se meni hakemaan maalia. Valkoista maalia. Saa maalata noin. Ja nämä laatat tulee tästä pois. Tähän tulee uusi lattia. Mutta sitä mä en tee. Siellä on joku. Joku toinen tulee ja tekee sen. Tommonen. Tää ei oo muuten puulattia. Tää on vainalimattoa tämmöstä puun näköistä. Koko rulla semmoista ja siellä on sementti alla. Täällä tää on ihan sementin päällä. Joo, noi tulee tosta. Noi laatat tulee pois ja siihen tulee uudet semmoset. Jalkakertaa kaksi jalkaa, semmosia uudenaikaisia isoja ja noita tommosia leveitä krauttulaineja, kun tossakin näkyy tommosia, mihin pannaan toi krauttu tonne väliin, niin niissä uusissahan ei enää ole, se on hirveän pieni, ettei se oikeastaan näykään toi laini enää. Toi on sitä vanhanaikaista, missä on vielä tommonen, missä on vielä iso tommonen. Ja
Mä saisin muuten ehkä nyppiä noi teipit tuosta pois. Ei niitä siinä enää tarvita. Mä luulen, että se pysyy siinä. Pitäis lähteä aika helpolla. Tää on tätä fragteippiä tämmöstä, että se ei pitäisi ottaa tota hirveästi. Ei se ota paljon. Toi täytyy kaikki maalata vielä. Ja siinä on vähän tuommoista, täytyy kevyesti sannata noi sitten. Kaikki tuommoiset, mitä siihen on pudonnut pois. Ja joo, mä nypin noin nyt pois. Se pysyy siinä.